Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mä oon Teivo Teivainen ja mulla on tässä aikomuksena olla 2 tuntia istumassa kiehtovien vieraiden kanssa keskustelemassa upeista, uusista ja joskus vähän vanhemmistakin teoksista. Ja lyhyesti niistä, mistä me keskustellaan nyt kohta tässä Vilho Harleen kanssa, puhutaan lähemmin hänen uudesta teoksestaan Kaaoksesta järjestykseen. Palataan siihen ihan kohta. Sitten sen jälkeen Noora Kotilainen onkin täällä jo hengaamassa jossain tai oli tässä. Hänen ja Susanna Hastin kirja Sodan pauloissa militarismi suomalaisessa yhteiskunnassa on 2:30 meidän teemana täällä. Ja Noora tulee tosiaan tähän keskustelemaan mun kanssa. Sitten tasan 3:00 tulee yksi vanhempi teos, John Stuart Millin Vapaudesta, eli liberalismin yksi ehdottomia klassikoita, josta on ilmestynyt Risto Mikkosen uusi suomennos. Siitähän on olemassa jo 1890-luvulta aiempi suomennos, mutta käydään varmaankin myös läpi, minkä takia nyt tulee uusi suomennos. Tässä John Stuart Millin Vapaudesta on myös mun esipuhe, että sikäli hauskaa keskustella siitä. Ja sitten viimeisenä 3:30–4:00 on Pontus Purokuru ja Veikka Lahtisen uusi internetkirja, Mikä internettiä vaivaa? Ja mä oletan, että he molemmat kenties saapuu tänne mun jututettavaksi. Et meillä on tämmöinen näin kiehtova 2-tuntinen edessä. Ja nyt mulla on ilo ja kunnia toivottaa tervetulleeksi Ville Harle, eli Vilho Harle, jonka uusi teos Kaaoksesta järjestykseen taitaa perustua sellaiseen kansainvälisellä kustantajalla englanniksi aiemmin ilmestyneeseen teokseen. Ja tässä pohditaan pitkällä aikavälillä sodan ja rauhan kysymyksiä, käydään läpi muinaisia uskomusjärjestelmiä Kiinassa, Intiassa, Iranissa, nykyisen Israelin, Palestiinan alueella ja vähän muuallakin, ja pohditaan niiden merkitystä, kun nyt ajatellaan sodan ja rauhan kysymyksiä. Vilhohan on itse asiassa mun kollega ja ollut myös mun opettaja. Ja Vilho on kansainvälisen politiikan emeritusprofessori. Ja ilokseni huomaan, että ihan yhtä aktiivisen ja virkeän olonen ja julkaisee hienoja tekstejä kuin silloin. Siitä on jo jokunen tovi, kun me sellaisessa opettaja-oppilassuhteessa olimme joskus viime vuosituhannen loppupuolella muistaakseni. Mutta Vilho, mahtavaa nähdä sut täällä ja haluaisitko vähän aluksi pohjustaa meidän keskustelua siitä tästä sun uudesta kirjasta, että mistä siinä on kyse? Joo, olen Vilho Harle ja tosiaan kansainvälisen politiikan emeritusprofessori, mutta myös periaatteessa yleisen valtio-opin emeritusprofessori. Minulla on ollut kaksi aluetta. Jonkin verran haluan antaa taustaa tälle teokselle, miten se on syntynyt, miten se on kehittynyt. Sitten lyhyesti ja ytimekkäästi yritän tiivistää tämän uuden kirjan keskeisen sanoman ja lopuksi avaan sitten silmiä tuonne tulevaisuuden suuntaan. Tosiaan, kun tässä minun kirjassani on useita kulttuureita tai sivilisaatioita, eli sillä tavalla asia-alue on melko laaja, niin ehkä ensimmäinen lähtökohta tässä taustassa on se, että silloin kun aloitin oikeastaan lukemisen tai viimeistään silloin kun aloitin opiskelun, niin olin kiinnostunut nimenomaan kirjallisuudesta ja harrastin erityisesti sitä kirjallisuusaluetta, jota aikoinaan yliopistoissakin kutsuttiin muinaiskansojen kirjallisuudeksi, siis maailmankirjallisuuden yksi osa-alue.
luin siihen liittyviä kirjoja, tekstejä ja myös kirjallisuuden historiaa jo 50-luvun lopussa, mutta erityisesti 60-luvun alussa. Eli siitä lukemisesta on todella pitkä aika. Sitten kun pääsin opinnoissa eteenpäin ja ajattelin, että minähän aion opiskella nimenomaan kirjallisuutta ja kirjallisuustiedettä, niin minä kylläkin sitä jonkin verran tein, mutta nuo yhteiskuntatieteet veivät sitten enemmän mukanaan. Ja se kirjallisuuden opiskeluharrastus jäi ehkä niin kuin harrastukseksi. Tosin minulla periaatteessa on maisteriopinnot myös pääaineena kirjallisuustiede likivalmiina, ainoastaan gradu jäi tekemättä. Eli kyllä minä olen sitäkin suhteellisen tosissani periaatteessa tehnyt. No toinen tähän lukemiseen ja myös tähän uuteen kirjaan liittyvä tausta, jolla on vähäisempi merkitys, mutta kuitenkin maininnan arvoinen merkitys, niin on se, että minähän olen kreikkalaiskatolinen noin uskonnolliselta taustalta. Ja meidän seurakunnassa, joka oli pieni seurakunta tuolla Pohjois-Savossa, niin siellähän oli ainoastaan pappi ja siellä tarvittiin sitten maallikkolukijaa niissä rituaaleissa. Ja minä sain tehtäväkseni sellaisen asian. Olin siinä hommassa mukana 8-vuotiaasta tuonne noin 15-vuotiaaksi asti. En nyt ihan jokaisessa Jumalan palveluksessa, mutta kuitenkin varsin tiiviisti. Minulla ei sinänsä ollut mitään uskonnollista kutsumusta. Minä jouduin siihen tehtävään yksinkertaisesti sen takia, että vanha väki ei juurikaan osannut lukea ja tarvittiin joku lukutaitoinen, joka pystyi ne tekstit tarvittaessa lukemaan. Ei, siinä ei ollut kysymys mistään muusta. Sitten kun mummot siinä 4-15-vuotiaana ryhtyivät suunnittelemaan minua pappisuralle ja ehdottivat koulutusta niin kuin siihen suuntaan, niin minusta tuli kapinallinen, nimittäin minua ei ajatus viehättänyt tippaakaan. Ja ehkä siitä sitten seurasi se, että yhteiskuntatieteet, politiikka ja kansainvälinen politiikka alkoivat houkutella enemmän. Mutta kyllä sillä harrastuksella tietty merkitys on tässä minun työssäni sen takia, että minä olen valtavasti joutunut lukemaan myös uskonnollisia tekstejä. Ja tietty herkkyys, mitä siinä tarvitaan, niin kyllä se periytyy niistä lapsuusajan kokemuksista. Tietysti silloin, kun perehdytään eri kulttuureihin ja varsinkin erilaisiin uskontoihin, niin tehtävä on paneutua niihin kunnolla, ja joka tarkoittaa sitä, että se ymmärrys ja tieto on hankittava siinä tutkimusprosessissa kaiken kaikkiaan. Sitä ei saa ilmaiseksi. Pitää hetken aikaa teeskennellä olevansa jonkun uskonnon edustaja ja sitten seuraavaksi jonkun toisen uskonnon edustaja. Ne, jotka ovat vertailevaa tutkimusta tehneet, niin tietävät kyllä, mistä tässä on kysymys. No mitä tästä tulosta sitten tuli, niin alkuahan minä tietysti kirjoitin pelkästään aatehistoriaa ja nimenomaan sodan ja rauhan ajatteluhistoriaa, ja siinä ideana oli katsoa eurooppalaisen kulttuurin ulkopuolelle ja kirjoittaa jotain muuta kuin eurosentrististä historiaa. No se oli hyvin teknistä ja se näkyy vielä siinä englanninkielisessä teoksessa, joka ilmestyi 1998. Mutta kyllä asia on kypsynyt sen jälkeen huomattavasti, ja vaikka tekeminen ja teksti on tavallaan tietyssä mielessä vanhaa, niin kysymys on kuitenkin uudesta ajattelusta ja harkinnasta. Ja tietysti kun minä sitten tein
alusta alkaen tätä tutkimusta nimenomaan vertailevan tutkimuksen perspektiivistä. Enkä lähtenyt vertailemaan näitä kulttuureja keskenään, vaan halusin vertailla nimenomaan tätä sosiaalisen järjestyksen ajatusta eri kulttuureissa keskenään. Ja siitä tuli lopputuloksena se, mitä nyt korostan tässä uudessa painoksessa tai uudessa teoksessa, niin lopputulos on hyvin yksinkertainen. Meillä on periaatteessa kaksi ajatussuuntaa. Toinen korostaa tällaisia eettisiä ja moraalisia arvoja, ihmisen hyvyyttä ja ihmisen kykyä toimia eettisiä ohjeita noudattaen niin, että sosiaalinen järjestys säilyy. Tässä ajattelussa ei anneta roolia minkään tyyppisen pakkovallan käyttäjälle. Se perustuu vapaaehtoisuuteen. Toinen ajattelutapahan on se, että me ajatellaan, että ihminen ei pysty elämään toisten ihmisten kanssa ilman yläpuolella olevaa vallankäyttöä, lakia, valtiota, tällaista pakkovaltaista järjestystä. Minä en viitsi nyt sitten jatkaa tätä kirjan lopussa olevaa keskustelua sen kummemmin, mutta minähän viittaan siihen, että tämä ihmisen kykyyn, vapaaehtoisuuteen luottava ajattelutapa on kyllä mennyt kokonaan pois muodista. Se on mennyt jopa uskontojen piirissä pois muodista. Ei siihen todellakaan kukaan enää usko missään. Vallitseva on tämä jonkinnäköinen poliittinen järjestys, pakkovallan käyttö, ihmisen pakottaminen lakiin ja järjestykseen lievemmässä tai sitten hyvinkin tiukassa pakkovaltaisessa muodossa. En kommentoi kirjassani tätä tulosta, mutta väitän nyt, että tässä nimenomaan on se kehityksen ongelma. On unohdettu nämä ihmisen, sanottaisiko henkiset ja hengelliset arvot ja mahdollisuudet, ja alettu korostaa tätä aineellista puolta. Ja aineellisen puolen maailmahan on niukkuuden maailma, joka tarkoittaa sitä, että käydään kamppailua, taistelua näistä niukoista voimavaroista. Ja valtio ja muutkin organisaatiot ovat kehittyneet tätä rataa niin kuin tukemaan tällaista pakkovaltaista järjestöstä, pakkovaltaista vallankäyttöä. Ja ongelmat ovat ilmiselvät. Me nähdään tämä sekä suhteessa luontoon, me nähdään tämä suhteessa sitten esimerkiksi sotilaallisen vallankäyttöön sen sijasta, että mietittäisiin muuta ihmisten ja ihmisryhmien yhdessäoloa kuin väkivaltaa, niin sen sijasta mietitään nämä kansainvälisen politiikan nykyprofessorit antavat ennusteita siitä, että maailmansota syttyy vuoden päästä, 5 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä. Siis ollaan menossa päin helvettiä minun mielestäni. Ja se johtuu siitä, että tässä aineellisessa maailmassa, aineellisten etujen maailmassa, niukkuuden maailmassa ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin mennä loppuun asti. Ja se loppu tarkoittaa kyllä, minä en usko tässä mihinkään ihmisten järjenkäyttöön. Loppuun asti meneminen tarkoittaa todellakin sitä, että voidaan varautua koviin rutiineihin ennemmin tai myöhemmin. Ja ne, jotka sen elävät, näkevät, ja ne, jotka elävät vielä sen jälkeen, niin analysoivat sitten, että tapahtuiko tämä, oliko tämä hyvää vai huonoa kehitystä. Sitä ennen mitään tuomioita ei voi antaa. No näissä synkissä tunnelmissa sitten olisin valmis jatkamaan, jos vielä olisi mahdollisuus tehdä jotain tutkimusta, niin olen päätynyt kyllä myös sellaiseen ajatukseen, että oikeastaan tämä tilanne, missä me ollaan, niin se kertoo kaiken kaikkiaan kaikkien sivilisaatioiden, kaikkien kulttuurien rappiotilasta. Joku Spengler kirjoitti aikoinaan kirjan
länsimaiden perikadosta. Minä olisin valmis kirjoittamaan kirjan kaikkien sivilisaatioiden perikadosta. Ei tällä tiellä pysty jatkamaan yksikään näistä kulttuureista ja sivilisaatioista ilman katastrofia. Ja siihen minusta tulisi kiinnittää jatkokeskustelussa päähuomio. Olen valmis sitä tekemään, mutta jos otetaan huomio, että minä eläkeläisenä asun tuolla Korvessa Etelä-Pohjanmaalla, niin siellä ei kauhean paljon ole kirjoja ja kirjastoja. Eli minulla ei ole tutkimusmahdollisuuksia. Mutta jos jotakin voin tehdä, niin ehkä tästä, sanottaisiko tällaisen sivilisaatiokritiikin, yleisen kritiikin voisi tietysti kehittää omasta päästään. Siihen ei hirveän paljon tarvita. Sitä keskustelua on kyllä käyty. Ne on vaan melko kammottavia tekstejä, mitä siltä suunnalta on tullut. Mutta näissä tunnelmissa te olet valmis kysymään härskejä kysymyksiä. Ai, härskejä kysymyksiä toivoo haastateltavaa. Katsotaan, jos päästään sillä saralla tässä syventämään vielä. Ehkä tuosta, mitä sanoit, nämä niin kuin sivilisaatioiden, sulla on niin kuin sivilisaatioiden ja perinteiden luokittelua, jossa niin kuin sanoit, että on tämmöistä niin kuin moraalisempaa pohdintaa ja sitten pakkovaltaan perustuvaa sitten perintöä siellä, jota käyt tässä läpi, niin ehkä ihan sen konkretisoimiseksi sulla on joitakin tämmöisiä historiallisia uskonnon tyyppisiä perinteitä, niin kuin vaikka zarathustralaisuus Iranista, nykyisen Iranin alueelta tuleva katsomus, oppi, niin se on niin kuin molemmilla puolilla, sulla on se sekä siellä niin kuin moraalisten opinkappaleiden niitä korostavien ryhmässä, mutta myös siellä poliittista pakkovaltaa käyttämien ryhmässä, niin haluaisitko vielä vähän avata sitä, että millä tavalla sä oot niin kuin luokitellut, kun monissa uskonnollisissa järjestelmissä on varmaan sekä että on sitä moraalipohdintaa ja myös pakkovaltapohdintaa, että onko tämän jaottelun tekeminen ollut hankalaa? Joo, no oikeastaan se, mitä minä ryhmittelen, on nämä ajattelutavat, ei niinkään nämä sivilisaatiot, kulttuurit tai uskonnot, vaan nimenomaan nämä ajattelutavat, nämä pääteemat. Kyllähän se on totta, että periaatteessa niistä pääteemoista löydetään varsin tällaisia puhtaita tapauksia, sanotaan, esimerkiksi tämä kristinuskon Jeesuksen opetus ja vaikkapa Kiinasta niin daolaisuus, jotka tavallaan hylkäävät kokonaan tämän aineellisen maailman, jolloin itse asiassa ei puhuta juuri mistään muusta. Eli kaikki huomio kiinnitetään siihen ja jotain muutakin, buddhalaisuus ehkä, ja jos käsiteltäisiin enemmän, niin saattaisi löytyä jotain muitakin vastaavia puhtaita esimerkkejä. No on sillä periaatepuolellahan minä sitten mainitsen näitä niin kuin esimerkiksi Intian tapaus, jossa tätä sanottaisiko eettistä periaatetta vahvistetaan sitten kastijärjestelmällä. Zarathustralaisuudessa taas tätä eettistä periaatetta, eli sopimusten kunnioittamista vahvistetaan sitten niin kuin velvoitteella nimenomaan tätä sopimusten noudattamiseen. Juutalaisuudessa, nimenomaan talmudilaisessa juutalaisuudessa, Tooran rinnalla on sitten identiteettipoliittinen ajattelu, jossa asiaa vahvistetaan erottautumalla muista. Ja sitten tietysti täällä valtaorientoituneella puolellahan on tietysti myös sellaisia asioita, jotka pitävät sisällään näitä eettisiä, moraalisia ja myös uskonnollisia asioita. Se, että no esimerkiksi zarathustralaisuus löytyy tosiaan molemmista, mutta löytyyhän niitä muitakin, jotka jakautuvat niin kuin sisäisesti. Se ei ole mitenkään erityistä. Tässä
minun vertailututkimuksessa, siis siinä miten mä teen sitä, niin se idissä on nimenomaan siinä, että minä en pakota mitään, niin kuin en anna yhtä kuvaa mistään kulttuurista tai sivilisaatiosta, vaan minähän haluan kertoa, että siellä on erilaisia aineksia ja niin kuin tuon toimittajan kanssa meillä tuli tässä loppusuoralla vähän pientä erimielisyyttä siitä, että onko mulla liikaa toistoa siellä. Kyllä minä jonkin verran karsin toistoja, mutta on niitä edelleen. Se johtuu siitä, että samasta asiasta joutuu puhumaan kahdesta eri, tai useammastakin kuin kahdesta eri näkökulmasta käsin. Eivät ne tipahda yhteen lokeroon, vaan ne tipahtavat useaan lokeroon. Ja silloin joutuu toistamaan tiettyjä asioita niistä itse kustakin. Että se näkyy ihan tällaisena, joku saattaa inhota sitä toistavuutta, mutta se on välttämättömyys siinä metodisessa ratkaisussa, joka minulla on. Mutta se on oikeastaan sitä mielenkiintoista. Se on juuri sitä, mitä minä haluan tarjota, sitä jännitettä ja erilaisuutta, enkä halua salata sitä. Jos minä kirjoittaisin kirja, jossa olisi luku Kiinasta, luku Intiasta ja niin päin pois, niin silloinhan minä pakottaisin niin kuin ne tekstit niin puhumaan vain yhtä kieltä, yhtä asiaa. Mutta minä olen halunnut purkaa sen. Se on minun työni, sanottaisiko perusydintä. Ei se ole mitään tiettyä vaikeutta tietysti se meritsee työmäärässä luonnollisesti, koska sitä ei ole kovin helppoa tehdä. Mutta ei siinä muuta vaikeutta ole. Joo. Noista maailman uskontotyyppisistä perinteistä, niin sitä mietin siinä lukiessa, että sulla on aika vähän islamista, että oliko joku syy, että sitä ei korostunut siitä kovinkaan paljon. No tämä syy on ihan tekninen, nimittäin siinä mielessä, että mulla oli aikaväli, sanotaan noin 800-luvulta ennen ajanlaskun alkua, noin 400-luvulla ajanlaskun alun jälkeen. Ja islamhan syntyi vasta 600-luvulla, niin kuin meidän ajanlaskussa. Se, että mitä yhtymäkohtia sitten zarathustralaisuudessa ja islamissa on, niin sen verran, kun minä en tunne islamia siis oikeasti, mutta sen verran, kun minä nyt olen yrittänyt vilkaista sitä, niin esimerkiksi Korania, niin Koranihan on käytännössä kokoelmaa aikaisemmin ilmestyneitä tekstejä ja asioita, myös Raamatusta tai sanotaan näistä raamatullisista teksteistä. Siellä on paljon myös semmoista tavaraa, mutta en minä Koranista löydä kyllä tätä kovinkaan selvästi tätä zarathustralaista perinnettä. Mutta sen sijaan, jos mennään poliittiseen retoriikkaan taas niin kuin nykypäivänä tai tuossa kun Persiassa oli sitten vallankumous ja perustettiin Iranin valtio uudelleen, niin kyllähän ajatolla Homeinin retorinen teksti on enemmän zarathustralaisuudesta kuin islamista peräisin. Näin olisin valmis väittämään, ja se ei ole pelkästään minun väite, vaan asia on myös tutkittu tarkemmin. Mutta islam tavallaan, minun on sanottava, että se ei kuulu asiaan, nimittäin minun oli pakko tehdä tietty rajaus. Ja näin jälkikäteen katsoin juuri tässä, mihin mä päädyin tässä sivilisaatiokritiikissä, niin on sikäli jännä, että nämä kaikki tutkitut tapaukset ja tekstit, nehän syntyivät nimenomaan silloin. Ja vaikka ne vaikuttavat ja näkyvät nykypäivänä, niin ne juuri ovat kriisissä. Ne ovat johtaneet käytännössä tähän kriisitilanteeseen, joka me joudutaan elämään ja kestämään. Että väitän, että aikarajaus oli melko onnistunut tässä mielessä. En minä sitä tehnyt muuten tietoisesti, eikä osannut ajatella. Eihän mä ajattele koskaan. Mehän on behavioralisti, en minä teen tutkimusta, en minä ajattele mitään. Että näin jälkikäteen sitten, kun on jotain tehnyt, niin tulee yhtä sun toista ajatusta mieleen.
No joo, tätä hienoa teosta lukiessa tuli paljonkin ajatuksia ja meillä aika alkaa kohtapuoleen käymään loppuun, että jos meillä olisi enemmän aikaa, nostaisin mielellään esiin vaikkapa, että sä mainitset tässä teoksessa, että kun aloit tutkia näitä kaukaisia muinaisasioita, niin kuin vähän tuossa alussa sanoit, niin ajattelit, että silloin enemmänkin itseisarvo, että pohditaan näitä vanhoja sivilisaatioita ja työtä tehdessä havahduit siihen, miten merkityksellisiä ne on vielä nykyhetkessä, niin tämä niin kuin jatkuvuuksien, mikä nykymaailmassa on jatkuvuutta ja mistä alkaa ja missä taas on ollut katkoksia. Se on yksi teema, sä puhut vastarinnasta myös siellä ja siitähän nyt voi syveltää, pohtia monenlaisia vastarinnan muotoja, väkivaltaa, ei-väkivaltaa, millä tavalla valtaa ja epäoikeudenmukaista valtaa vastaan on niin kuin järkevää tai mielekästä kamppailla. Sulla on muun muassa identiteettipolitiikasta monia huomioita siellä, jotka kytkeytyy niin kuin nykyajan keskusteluihin. Mutta mä ajattelin tähän lopuksi ehkä lyhyesti semmoinen yleisempi, kun sulla hyvin selkeästi on tässä tämmöinen rauhantutkijan identiteetti ainakin jollain tavalla mukana tämän kansainvälisen politiikan tutkijan ja yleisen valtio-opin tutkijan ohella. Ja nythän on viime aikoina Suomessa ollut keskusteluja nimenomaan rauhantutkimusasioissa, että missä määrin on asiallista tai hyväksyttävää tai sitten jopa rangaistavaa tai yliopistojen kurinpitomekanismien laukeamiseen johtavaa, jos rauhantutkija rauhantutkimuksen nimissä käy vaikkapa konferensseissa joissain tietyissä paikoissa. Ja nythän meillä on ollut keskustelua yhtäältä Venäjään ja venäläiseen yliopistomaailmaan kohdistuvista rajoituksista, boikoteista ja vastaavista, ja toisaalta myös Israelin suuntaan on niin kuin keskusteltu boikoteista ja myös akateemisista boikoteista, niin miten sä näet rauhantutkijana sen niin kuin tutkijan roolin siinä, että kuinka paljon rauhantutkijan rooliin kuuluu mennä paikkoihin, minne kenties valtiovalta tai jotkut muut tahot sanoo, että älä mene, ja missä määrin taas tulisi niin kuin ikään kuin rajoittaa omaa tutkimuksen vapautta niin, että jättää menemättä, vaikka ajattelee, että se voi olla siitä toisesta oppimisen kannalta ongelmallista. Joo, kiitos kysymyksestä. Erittäin hyvä asia. Kirjassani puhutaan sosiaalisesta järjestyksestä, ja se saattaa jonkun mieleen nostaa ajatuksen siitä, että minä tarkoitan sillä järjestyksellä jotain varsin negatiivista, ja taustallahan on termi nimeltä nomos, jonka minä olen tavallaan tietyssä mielessä suomentanut tällä tavalla. Mutta kaikki ne tekstit, mitä minä olen kirjassani käynyt läpi, niin kaikki tekstithän ovat nimenomaan kriittisiä tekstejä omana aikanaan. Ne ovat voimakkaita kannanottoja vallitsevaa totuutta vastaan. Eli se tekstivalikoima, mikä minulla on, niin edustaa kyllä tätä kriittistä, kapinallista ajattelua. Se tietysti eri tilanteissa on vähän erilaista. Mutta ok, mitä rauhantutkimukseen tulee, niin kyllä minun on tietysti myönnettävä, että sen lisäksi, että voi sanoa, että olen kansainvälisen politiikan tutkijana behavioralisti, eli nykymuodista kovasti poissa, niin olen myös rauhantutkija ja pysyvästi siinä roolissa. En suostu siitä tinkimään yhtään. Kaikki, mitä minä olen tehnyt, on liittynyt siihen, miten minä rauhantutkimuksen näin. Mitä tulee tähän tieteenvapauteen ja tutkijoiden kansainväliseen kanssakäymiseen, niin se on todella minulle niin pyhä asia ja niin tärkeä asia, että mikään rajoittava toimi, joka rajoittaa tutkijoiden liikkumista ja tutkijoiden vapautta, ei ole sallittua eikä mahdollista. Vastustan sitä erittäin jyrkästi silloinkin, kun voin itse asioissa ottaa tarvittaessa
jotain kantaa. Minunhan on helppo ottaa kantaa, koska pasifistina olen tietysti sotaa vastaan, käydään sitä missä tahansa. Ja tietyn pasifismin perinteen mukaisesti hyväksyn puolustussodan. Kaikilla on oikeus puolustautua, mutta tämä hyökkäyksen kielto tai tuomitseminen ja puolustuksen oikeutus, niiden tulee olla yleispäteviä ja koskea kaikkia. Tämä on hirveän valikoivaa tämä keskustelu, mitä nykymaailmassa näistä asioista käydään. Yhdet saa tehdä yhtä, mutta toiset eivät saa tehdä sitä yhtä. No sitten vielä tästä tutkijan maailmasta. Minulla on kyllä mielessäni yksi hieno kokemus. Olin joskus tuolla Lontoossa LSI:ssä ja siellähän oli jossain tilaisuudessa maineikas tutkija, kansainvälisen politiikan tutkija Susan Strange, jolta kysyttiin jostain syystä, mihin kansallisuuteen hän identifioituu, onko hän britti tai mikä hänelle tarjottiinkaan. Susanin vastaus oli se, että ei mihinkään näistä, että minä olen tutkija ja minä samaistun tiedeyhteisöön. Minä olen tiedeyhteisön jäsen. Minusta se on tarkasti sanottuna se rooli, jossa tutkijan on elettävä. Jos ei sitä pysty tekemään, on tehtävä sitten jotakin muuta. Kiitos. No niin, siinä oli lopetuskeskustelullemme Vilho Harlen kanssa, joka teos Kaaoksesta järjestykseen löytyy tuosta aivan tästä edestä. Ville voi varmaan siinä sitten vastata lisäkysymyksiin, joita tästä on tullut. Ja täällä ihmiskunnan säätietoja tieteelliset tarkasti tulkitseva Mika Rönkkö ilmoitti meille juuri, että kohta alkaa sataa, sieltä tulee todennäköisesti jengiä tänne sisään, joka meinaa, että tiivistetään ehkä sitä ennakoiden vähän tänne. Oliko se näin? Ja kiitos Ville. Kiitos.